No niin, hyvää päivää mun katsoja. Tällä kertaa mä ajattelin puhua tämmöisestä kirjasta. Ja otetaan tämmöisen tyypin kuin A.V. Touser. Ja tältä tyypiltä mä arvostelin tosiaan vähän aikaa sitten tommosen toisen kirjan, joka nimi oli The Pursuit of God. Ja tämän nimi on The Knowledge of the Holy. Tää on tämmönen kristillinen jävä. Ja mä sanoisin, että tässä kirjassa on tosi mielenkiintoista se, että tämä on niin kuin ensimmäinen puolisko on tosi hyvää ja sitten toinen puolisko on tosi huonoa. Ja mä mietin sitä, että mikä siitä ensimmäisestä puoliskosta tästä kirjasta tavallaan teki niin hyvän, niin se oli se, että siinä oli semmoista tosi niin kuin diippiä metafyysistä pohdintaa niin kuin Jumalan olemuksesta ja semmoista, jota ei kuule ihan joka paikassa. Ja ei ainakaan pysty lukemaan Raamatusta suoranaisesti sellaista. Niin se oli se, mitä mä arvostin niin tämän kirjan siinä alkuosassa. Mutta sitten taas se niin tämän kirjan loppuosa, niin se oli taas sitten niin kuin pelkästään semmoista niin kuin dogmaa. Ja mä en arvostanut sitä ihan hirveästi tässä. Että mä sanoisin, että se, tämän tyypin se toinen kirja, se The Pursuit of God, niin se on periaatteessa siitä leikannut just sen tässä kirjassa olevan sen lopun pois. Ja sit se on niinku hionnut sen ajatuksia aika paljon, mutta tässä oli semmosia asioita, mistä se ei puhunut sinänsä siinä toisessa kirjassa. Ja tää oli vähän semmonen ristiriitainen niinku kokemus, että mä en oikein osaa sanoa, että tykkäsinkö mä tässä nyt ihan hirveästi. Mä tykkäsin siitä niinku Siitä alkuvaiheesta, mutta sitten loppujen lopuksi tässä näki sen, että tälle tuli semmoinen fiilis siinä, että mun pitää nyt vaan täyttää tämä kirja jotenkin jollakin. Ja sitten se vaan, tässä oli kaikenlaisia sitten jotain runoja ja jotain muuta. Ja mä en oikein arvostanut sitä juttua siinä, mutta joka tapauksessa tämä oli silti ihan hyvä teos siinä mielessä, että se mitä mä oon huomannut tämän tyypin tyylistä kirjoittanut tähän mennessä, mulla on vielä pari kirjaa täältä, jotka mä ajattelin ehkä kuunnella, niin se mitä mä oon huomannut tämän tyypin tyylistä kirjoittaa, niin on se, että se on hyvin sellainen niin kuin verbaalinen siinä mielessä, että se on niin kuin hyvin samanlaista tekstiä kuin mitä joku puhuisi, jos se puhuisi oikeastikin. Että siinä ei ole se on vähän semmoista, että jos joku tekisi YouTube-videon, niin se tyyli, miltä tämä puhuu tässä kirjassa, niin on vähän saman tyylinen. Ja se on tietyllä tapaa ihan hyvä juttu, se sopii tähän niin kuin aiheeseen, mutta mä samalla niin kuin tavallaan tiedostan sen, että jos tämän pitäisi kirjoittaa mitä tahansa muuta tavallaan tekstiin, niin se ei kyllä skulaisi. Se ei kyllä todellakaan skulaisi. Että mulle tuli sellainen fiilis tästä kirjasta, että tämä on Salen kirjoitettu niin kuin aikaisemmin kuin se, mitä mä viime kerralla arvostelin. Sen takia, koska musta tuntui tästä, että tästä puuttui semmoista tietynlaista semmoista niin kuin se hioutumista niin kuin siinä persoonassa ja sitten siinä ymmärryksessä. Että tässä oli vielä paljon semmoista niin kuin tavallaan juttua, joka ei ole periaatteessa perustu mihinkään kokemukseen niin kuin mistään. Kun taas sitten se The Pursuit of God-kirja, niin se taas perustuu lähes pelkästään niin kuin kokemukseen. Että se on mun mielestä se, niin kuin se kirjan niin kuin ajatus maailmalta niin paljon lähempänä jotain buddhalaisuutta ja muuta. Tämä kirja taas sitten niin on niin kuin lähempänä. Niin kuin varsinkin tuo toinen puolisko, niin sitten kristittyjen dogmaa, ja sitten kun mä en itse niin välttämättä sulata sitä niin hirveästi, just sen takia, kun siinä on semmosia tietynlaisia asioita, jotka mä niin omasta kokemuksesta voin niin nähdä, että no näissä ei ole niin mitään tolkkua tai perää. Että silleen. Mutta nämä ajatukset, joita tällä periaatteessa itse oli tässä kirjan alussa, niin oli tosi hyviä. Ne oli tosi hyviä, että pitää antaa siitä niin kuin tosi paljon niin kuin positiivista palautetta tälle. Mutta joo, tämä oli tällainen teos. Suosittelen, siksi mä tätä kenellekään. Niin en mä tiedä, jos te olette super
kristittyjä, niin ehkä, mutta sitten jos te ette pysty sulattamaan tätä aihetta muutenkaan, niin en varmaan suosittelisi, mutta sitten jos teitä kiinnostaa sellainen, niin kuin, sellainen tosi high levelin niin kuin, metafyysinen pohdinta esimerkiksi ajasta, niin tässä oli semmoisia juttuja, joita mä en ole kuullut aikaisemmin, niin kuin saa puhuttavan tällä tyylillä keneltäkään muulta, että nämä on semmoisia oivalluksia, jotka voi periaatteessa vetää vaan niin kuin ehkä lukemalla jotain tämmöisiä kirjoja kuin esimerkiksi Zohar. Niin kuin Zoharista pystyy mun mielestä vetämään tommosia ymmärryksiä, mutta ei suoranaisesti. Ja se oli mun mielestä tosi hyvä juttu tässä, että tässä käsiteltiin semmoisia asioita, joita buddhalaisuudessa kutsutaan niin kuin semmoisella nimellä kuin onko se dependent origination vai mikä se on, joka liittyy siihen, että miten kaikilla asioilla on tavallaan joku niin kuin, syy ja sille, ja miten kaikilla asioilla on tietynlainen seuraus kanssa. Ja miten sitten se niin kuin karman niin kuin voittamiseksi niin tästä pitää niin kuin tavallaan ylös nousta. Niin tässä oli kysymys ihan samasta asiasta sinänsä, mutta vähän vaan eri sanoilla. Ja se oli mun mielestä kyllä siistiä, että tämä tyyppi oli niin syvälle tajunnut sen asian. Eli ihan selvästi tässä on niinku sellainen ihminen kyseessä, joka on niinku tämän kirjan kirjoittamisen aikana niin tietyllä tapaa ehkä on ollut vähän niinku ulos kasvamassa kristillisistä dogmista, mutta sit ei vielä täysin. Mä sanoisin, että tässä on paljon hyvää, mutta sitten tässä on paljon semmoista niinku häikkää kans. Mutta joo, ei kai siinä, en osaa oikein muuta sanoa tästä. Mä suosittelen tätä, jos te haluatte ymmärtää tosiaan tollasia asioita, niin kuin mä selitin tossa. Ja tai sitten jos te haluatte jotain, jos te olette superkristittyä, mutta en mä oikeastaan muuten tätä suosittelisi. Eli tää on niin tärkeä kirja siinä mielessä. Tässä oli taas semmonen yksi pieni semmonen palanen, mutta ei tämäkään ollut mikään niin kuin kokonais niin kuin valtainen näkökulma asioihin, ja se onkin just se ongelma vähän niin kuin kaikessa, että kaikki ihmiset väittää, että niillä on se koko totuus, mutta sitten yleensä se on kuitenkin silleen, että on niillä totuus, mutta sitten se on vain sellainen pieni pala siitä, tai semmoinen niin kuin sillä niin kuin semmoinen, että se ei mikään juttu asia, mikään asia yksinään riitä, niin kuin pitää niin kuin tutustua asioihin sille laajemmin, mutta tämä tyyppi on ilmeisesti tutustunut, tai ainakin se mitä mun kuulen tästä, niin on se, että tämä on tutustunut luultavasti uskontoihin aika laajasti. Koska nämä ajatukset, mitä täällä on, niin mä en tiedä, että voiko näitä vetää välttämättä kristinuskosta ihan suoranaisesti. En tiedä. Mut joo, kiitos, että katselit.